Nopea yleisesittely sivuilta. Tuulilasissa pari pientä säröä. Toi on kaikista isoin. Ollut tossa monta vuotta. Ei ole laajentunut siitä. Ja missähän tossa taitaa olla pari ihan pientä naarmua, mutta muuta tosta ei oikeastaan näe. Ainut lommo löytyy tästä kylästä, jos se vaan näkee tossa auringonvalossa taas vähän näkyy, eli hetkinen, mistä se saatais näkyviin. Tosta valossa näkyy vähän se, eli tossa kohti todella pieni, mutta sitä on tosi vaikea siitä nähdä ja kauempaa sitä ei käytännössä tahon nähdä lainkaan. Muita lommoja ei oo. Sitten vielä jos sisältä katsotaan, niin tosiaan tuulilasissa tossa oli se pieni särö, ei tossa tarkennettu tohon, mutta sitä ei kyllä kuljettajan paikalta juurikaan huomaa. Muuten hyvässä kunnossa sisältä ja tossa vielä viimeisin huolto suoritettuna tältä päivältä eli 11.8.